Hei, olen Pekka Salmi, 33-vuotias filosofian maisteri, syntyperäinen tamperelainen ja 6-vuotiaiden kaksosten isä. Haluan tuoda tamperelaisen päätöksentekoon uutta voimaa ja nuoremman sukupolven näkökulmaa. Lapsiperheet ovat tulevaisuuden investointi. On koko Suomen edun mukaista, että syntyvyys saadaan kasvuun. Lastenhoitoon on saatava todellisia vaihtoehtoja. Vanhempainrahan päättyessä vain harvalla perheellä on mahdollisuus hoitaa lapsiaan kotona. Tampereen tuleekin ottaa käyttöön lasten kotihoidon kuntalisä, suuruultaan vähintään 250 €. Opetuksen ja päivähoidon ryhmäkokoja tulee pienentää. Kouluterveydenhoitoa ja oppilashuoltoa tulee vahvistaa. Koulukiusaamisessa on otettava käyttöön nollatoleranssi. Pitää taata, että lapset ja nuoret voivat hyvin. Liikuntaharrastusten edistämisen kannalta on tärkeää, että läheltä kotia löytyy tasokkaita ja hyvin hoidettuja pallo- ja luistelukenttiä, pururatoja ja uintipaikkoja. Autoilijoita on houkuteltava joukkoliikenteen käyttäjiksi lisäämällä bussivuoroa ja tihentämällä reittiverkkoa. Raideliikenne on tulevaisuuden liikkumismuoto. Tamperelainen, lähde mukaan ilmastotalkoisiin. Edistä uusiutuvaa energiaa. Pekka Salmi, Demari 190.